Terveisiä vaan täältä Sotungin lukiosta. Minä olen Pasi Vilpas ja tänään temmellämme geologisen aikataulun ja eläinkunnan evoluution parissa. Tämän päiväisen session haluaisin omistaa tyttärelleni Pihla Vilppaalle, joka jo ihan pikkutyttönä viiden vanhana ainakin oppi geologisen aikataulun ulkoa ja on parhaillaankin tuolla viidennellä luokalla ala-asteella juuri vähän opiskellut näitä samoja asioita. Lajit ovat jatkuvassa muutostilassa siksi, että olemme täällä maailmassa vähän niin kuin tekniikan maailman käyttötestissä. Täällä testataan muun muassa meidän talviajo-ominaisuuksiamme. Eloton luonto asettaa meille erilaisia haasteita ja Suomessa varsinkin tahtoo tuo lämpötila olla sellainen tekijä, joka vaatii lajeilta aikamoista selviämistä talvisaikaan. Erilaiset elottoman luonnon haasteet testaavat lajeja eri tavalla eri ympäristöissä. Toisaalta myöskin elollinen luonto asettaa haasteita. Täytyy saada kiinni saalislajeja ja päästä toisaalta petoja karkuun. Ja sen lisäksi tietysti sitten myöskin yhteistyö saattaa asettaa haasteita, ajatellaanpa vaikka kasveja ja kasvien sienijuuria tai sitten muiden lajitovereiden kilpailu samoista resursseista, ravinnosta ja pesäpaikoista tai suojapaikoista voi olla sellainen elollisen luonnon haaste, johon pitää vastata. Sellaiset yksilöt, jotka näistä haasteista selviävät vähän paremmin kuin muut, saavat pienen lisääntymisedun. Puhutaan kelpoisuudesta. Englanniksi se on fitness. Ja mitä parempi on kelpoisuus, sitä enemmän jälkeläisiä pystyy saattamaan lisääntymisikään. Kun lajeilla suurin osa näistä ominaisuuksista määräytyy geneettisesti, niin silloin nämä geenit siirtyvät tehokkaammin jälkeläisille niillä yksilöillä, jotka saavat enemmän lisääntymisikään ehtiviä jälkeläisiä. Ja siksi tällaiset hyödylliset geenimuunnokset, eli alleelit, yleistyvät pikkuhiljaa jälkeläisissä. Tämä prosessi on siis sisäänrakennettu osa elämän ohjelmointikieltä. Ja sen takia se väistämättömästi, suorastaan tautologisesti johtaa siihen, että mikään laji ei tänään ole sama, mikä se oli eilen, eikä mikään laji huomenna ole enää sama, mikä tänään. Tätä prosessia ei ohjaa mikään ulkoinen voima, vaan ainoastaan tähän genetiikkaan liittyvä automaattinen valinta. Ja siitä käytetään nimitystä luonnonvalinta. Lajien muuttuminen on siis väistämätön seuraus siitä tavasta, millä elämässä tieto siirtyy ajassa eteenpäin, geneettinen tieto. Ihminen on tässä suhteessa poikkeus siinä mielessä, että me selviämme näistä haasteista etupäässä opitun tiedon varassa. Meillä geneettinen osuus tässä selviämisessä on paljon pienempi kuin muilla lajeilla. Ja me olemme siinä mielessä vähän niin kuin vapautuneet luonnonvalinnan peruslainalaisuuksista. Tässä on aika hyvä esimerkki siitä, miten luonnonvalinta toimii. Koivumittarilla on olemassa kaksi värimuotoa, jotka myös tuolla meidän oppikirjassa ovat esillä. Ja nämä mustat värimuodot pärjäävät hyvin noetuissa ympäristöissä, niin kuin vaikka teollisuuskaupungeissa. Mutta sitten taas tuo vaalea värimuoto on maaseudulla tietenkin hyvin vaikea erottaa koivun rungolta. Ja näin, näiden kahden värimuodon suhteellinen osuus onkin sitten hyvin erilainen, riippuen siitä, minkälaisessa ympäristössä eletään. Kyseessä on kuitenkin ihan sama laji, ja nämä ovat täysin risteytymiskelpoisia yksilöitä. Jos yksilöiden välillä on pieniä lisääntymiseroja, niin pienetkin lisääntymiserot
johtavat siihen, että tuo geneettinen koostumus eri populaatioissa, eli porukoissa, aikojen saatossa muuttuu yhä suuremmaksi. Jos ajatellaan, että meillä on kaksi koirapopulaatiota, ja toinen näistä koiraporukoista on nimeltänsä rekut ja toinen on nimeltänsä mustit, niin jos rekut saavat joka sukupolvessa 3 jälkeläistä ja mustit vain 2, niin jo 3 sukupolven kuluttua tässä on aikamoinen ero tässä määrässä. Rekkuja on 3 sukupolven jälkeen 27, kun taas musteja on vasta 8. Ja sukupolvi sukupolvelta tämä etumatka rekkujen hyväksi kasvaa. Jos aikaa on 10 000 vuosia tai 1 000 000 vuosia, niin jo ihan tuollaiset prosentin murto-osan suuruiset erot tässä lisääntymistehossa johtavat siihen, että käytännössä jokainen jonkin tietyn lajin yksilö on lopulta sitten tällainen rekku. Ja on äärimmäisen harvinaista, että sieltä sitten enää löytyisi yhtään mustia. Näin geenimutaatiot, jotka ovat hyödyllisiä, yleistyvät populaatiossa aikojen saatossa, ja haitalliset mutaatiot, niiden kantajat sitten pikkuhiljaa muuttuvat yhä pienemmäksi vähemmistöksi. No meille geenitutkijoille tämä on nykyään ihan itsestään selvää, mutta 1859 Charles Darwin julkaisi teoksen Lajien synty, jossa ensimmäistä kertaa tämä periaate muotoiltiin kirjalliseksi. Ja tietysti Darwin oli siellä nuoruusaikanaan 1800-luvun puolivälin tietämissä sitä ennen jo pohtinut tätä asiaa hyvin pitkään. Se herätti kovasti tietysti keskustelua ja ajattelua aikana, jolloin geeneistä ei tiedetty vielä mitään, mutta tietysti tällaisella järkeilyllä tämä oli helposti johdettavissa, tämä luonnonvalinnan perusidea. Nyt kun ajattelemme sitä, että tunnetaan se geneettinen koodi, joka meidän rakennettamme määrää, tiedetään, että se on peräkkäisten merkkien jono, niin silloin tämä yhdellä videoluennolla niin esiintyvä kukkueläimen evoluutio tapahtuma tulee helposti ymmärrettäväksi. Jos ajatellaan, että meillä on vaikka tuollainen muinainen kamprikaltinen esimuoto Krstji-laji, jossa tapahtuu hyödyllinen mutaatio täällä geneettisen koodin vihreällä nuolella osoittamassa kohdassa, niin että tämä koodikirjain K olisi nyt sitten sellainen hyödyllinen geneettinen piirre, niin juuri tuolla mustit ja rekut menetelmällä tämä kyseinen hyödyllinen mutaatio siirtyy yhä useammalle lajin yksilölle aikojen saatossa, siis tämän Krstji-yksilön jälkeläisille ja niiden jälkeläisille ja jälkeläisen jälkeläisen jälkeläisille. Ja lopulta kaikilla tämän lajin yksilöllä on tuossa kohdassa aina K. Pikkuhiljaa täällä geneettisessä koodissa hyödyllisiksi osoittautuvat mutaatiot tällä periaatteella vakiintuvat populaation kaikille yksilöille, ja näin sitten tämä nykyinen kukkueläin on siis tämmöisen äärimmäisen vähittäisen ja hyvin hitaan evoluutiokehityksen tulosta. No, tämä on tämmöinen analogia, joka aika hyvin kuitenkin mallittaa tuota geneettisen koodin muuttumisen periaatetta. Fossiiliaineistossa esiintyy aukkoja, ja nämä aukot taas ovat seurausta siitä, että tuollaiset keskeiset evolutiiviset edistysaskeleet tapahtuvat pienissä populaatioissa, yksittäisen lajin pienissä populaatioissa, jotka ovat maantieteellisesti pienialaisia. Ja jos ajatellaan vaikka sitä, että meillä alkujaan elämä syntyi meriympäristössä ja monimuotoistui erilaisiksi lajeiksi erityylisiin vesiympäristöihin, vaikkapa syvän meren syvänteisiin ja ulappavesille, matalille rannoille ja vuorovesirannoille.
siellä vuorovesirannoilla oli joku sellainen selkärankaispopulaatio, joka jäi vuoroveden laskiessa aina kuivalle maalle. Ja siellä oli sitten joitakin yksilöitä, jotka pystyivät siellä kuivalla maalla kestämään pitempään kuin muut yksilöt. Ja tällaisesta pienestä, yhden lajin pienestä porukasta sitten tapahtui tämä evolutiivinen läpimurto maaeläimiksi. Kun tämä yhdessä paikassa kerran saavutettiin tämä kyky elää kuivalla maalla, niin varsin lyhyessä ajassa siellä tapahtui uusi tällainen lajiutuminen, eli radiaatio erilaisiin maaympäristötyyppeihin, vaikkapa kivien alle ja ruohostoihin. No, ruohoja tuohon aikaan ei vielä ollut, mutta erilaisiin kasvillisuustyyppeihin ja puiden rungoille ja niin edelleen. Jos nyt ajatellaan sitä, että lähdetään sitten etsimään näitä välimuotoisia fossiileita, niin tutkimusalueena on koko maapallo ja on hyvin todennäköistä, että fossiileita löydetään nimenomaan näiltä alueilta, jossa tämän varsinaisen vähittäisen uuden piirteen kehittyminen ei ole tapahtunut. Ja on äärimmäisen mahtavaa tuuria, jos satutaan löytämään juuri nämä välimuotoisten kehitysvaiheiden edustajat jostakin fossiloituneina. Fossiloituminenkin sinänsä on jo aika epätodennäköinen tapahtuma. Ajallisesti nämä tällaiset punktualistiset evoluutiovaiheet, niin kuin näitä kutsutaan, näitä uusien anatomisten rakenteiden tai toiminnallisten rakenteiden kehitysvaiheita. Nämä punktualistiset evoluutiovaiheet ovat yleensä lyhyempiä kuin sitten nämä niin sanotusti gradualistiset evoluutiovaiheet, jossa ikään kuin nautiskellaan sen suuren edistysaskeleen tuomista uusista mahdollisuuksista. Täällä on tarjolla muunnelmia teemasta, mutta se uusi teema syntyy aina tällaisena punktualistisena evoluutiovaiheena. Ja näin siis fossiiliaineistoissa lajien kehitys useinkin näyttää hyppäykselliseltä, mutta se hyppäyksellisyys on näin näistä. Tämä on samanlaista kukkueläinevoluutiota näissä punktualistisissakin evoluutiovaiheissa. Siellä vaan syntyy jotakin radikaalisti uutta. Tämä laatikkomalli edustaa nyt tällaisia hyvin suuria evoluutiotapahtumia, kun siirrytään merestä maalle tai maasta ilmaan. Mutta samantapaisesti se tapahtuu vaikkapa erilaisten elinympäristötyyppien johtaessa siihen, että lajit muuttuvat siellä vaikkapa kivien alla erilaisiksi kuin heinikossa. No, lajien kehittymiseen toisinaan sitten johtaa myöskin tällaiset aika isot isolaatio- eli eristymistapahtumat. Tässä on tuolta jurakaudelta liitukaudelle tultaessa mantereiden kaavamaisia sijainteja. Jurakaudella oli pohjoinen ja eteläinen suurmanner, ja jurakauden lopussa jo tämä eteläinen suurmanner alkoi pilkkoutua pienemmiksi osasiksi. Afrikka, Etelä-Amerikka, Etelämanner, Intia ja Australia. Ja ne lajit, jotka alkujaan olivat olleet samoja kaikkialla täällä tämän eteläisen suurmantereen eli Gondwanan alueella, alkoivat sitten siellä liitukaudella erilaistua oman tyylisiksi lajeiksi. Tämä näkyy erityisesti tuolla dinosaurusten evoluutiossa. Afrikassa ja Etelä-Amerikassa oli siis samoja dinosauruslajeja aina tuonne jurakaudelle saakka. Fossiileja löytyy erityisen hyvin kerrostuneista kivilajeista. Ja tässä nyt on tällainen pieni stratigrafinen katsaus sitten alueeseen, jossa näköjään on hyvin pitkään tapahtunut sitten tällaista hienon aineksen sedimentaatiota, eli hiekkaa tai savea on kertynyt valtavat kerrokset jollekin alueelle, ja
Sitten vuosimiljoonien kuluessa se on iskostunut kiveksi ja kallioksi, jossa näkyy sitten tällainen kerrosrakenne. Ja tuollaisista paikoista fossiileita sitten voi hyvällä tuurilla löytää. No sitten me olemme jo aikaisemmin oppineet myös sen, että kaikki lajit ovat sukua toisilleen, jos oikein noin filosofisesti ajatellaan. Tässä on nykyhetki osoitettu tällä sinisellä poikkiviivalla. Ja sitten taas elämän alku noin 3,5 miljardia vuotta sitten on täällä alareunassa. Ja kaikki me nykyään täällä hengissä heiluvat otukset olemme sitten tällaisen katkeamattoman elämän ketjun latvassa tällä hetkellä. Mutta jokainen laji kuolee ennen pitkää sukupuuttoon, kun olemme rajallisella planeetalla. Ja niitä sukupuuttoon kuolleita lajeja sitten tuolla matkan varrella on paljon enemmän kuin mitä lajeja nykyään maapallolla on. Me tulemme nyt katsomaan, mitä eläinkunnan evoluutiossa on tapahtunut geologisen aikataulun eri periodien aikana. Ja lähdemme liikkeelle tuolta prekambrikaudesta. Geologinen aikataulu sinun pitäisi sitten osata ulkoa, ja myöskin siihen liittyvät vuosimiljoonat. Nämä vuosimiljoonat vähän eri lähteissä ovat erilaisia, mutta tämä on ihan yhtä pätevä vuosimiljoona luettelo kuin mitä missä tahansa muuallakin. Ja nythän minulla on se videoluento tuolla teidän käytettävissänne, jossa luokkatilanteessa opiskellaan geologinen aikataulu. Se on aika mukava luento, kannattaa katsoa. Ja tämä on semmoinen keskeisin työkalu sitten, kun evolutiikkaa opiskelet. Geologiseen aikatauluun liittyy sellainen seikka, että on ollut 5 tosi isoa sukupuuttoaaltoa ja sitten koko joukko pienempiä. Suuri osa noista edellisessä luettelossa olleista periodeista erotetaan toisistaan sukupuuttoaaltojen perusteella. Mutta nämä suurimmat sukupuuttoaallot ovat Ordoviki, Devoni, Permi, Trias ja Liitukauden lopussa. Eli nämä kaudet ovat päättyneet suureen sukupuuttoaaltoon. Ja näistä permikautinen sukupuutto on kaikkein suurin. Siellä kuoli ainakin 95% kaikista lajeista sukupuuttoon. Siis tämä P on permi. Ja liitukausi oli sitten se aalto, jolloin kuolivat dinosaurukset sukupuuttoon. Ja silloin kuoli noin 60% kaikista eliölajeista. Se oli tuo Helsingin väestörekisterikeskus, joka sen tietysti siellä kävi tsekkaamassa. Tässä vielä yksi kuva vähän vanhemmista tällaisista kerrostuneista kivilajeista. Esimerkkinä siitä, millaisissa olosuhteissa fossiileita hyvin voi syntyä. Aika kaunista kalliota. Me käymme nyt geologisen aikataulun kronologisesti läpi. Ja tämä aikataulu löytyy meidän verkkomateriaaleista, kirjallisista kurssimateriaaleista siis, otsikolla Selkäjänteisten evoluutio. Sukupuu on tosi iso. Ja minä olen siihen nämä periodit mitoittanut ihan vain sen perusteella, että kuinka paljon minulla on tietoa eri periodien aikana tapahtuneista asioista. Näin ollen siis esimerkiksi kambrikausi ei ole missään mittasuhteessa oikeasti ajallisesti ajateltuna muihin kausiin nähden. Se on sinun hyvä pitää mielessä. Jos nyt kuitenkin prekambrikausi olisi suurin piirtein jossain mittakaavassa näihin muihin nähden, niin tässä sukupuussa, mikä meillä on, sen pituus olisi noin 4 tai 15 metriä. Että se on ollut aivan tavattoman hirveän pitkä aika tuo prekambrikausi. Ja sen aikana elämän kehityksessä ei tapahtunut oikeastaan mitään dramaattista. Se on ollut alkeistumallisten valtakautta. Ja meillähän on yhä edelleen alkeistumallisia otuksia markkinoilla. Bakteerit ja sinibakteerit ja arkit. On kuitenkin hyvä muistaa, että tämän nykyajan alkeistumalliset ovat käyneet läpi saman noin 3,5 miljardia vuotta kestäneen tuotekehittelyn kuin mitä vaikkapa me ihmisetkin. Ja siinä mielessä nykyisiä alkeistumallisia tarkkailemalla täytyy olla hieman tai tarkkaillessaan
täytyy olla hieman varovainen, jos ajattelee niitä malliksi siitä, mitä alkeistumallisuus oli prekambrikaudella. Mutta voi hyvin olla, että ovat olleetkin hyvin samantyylisiä kuin nykyisetkin bakteerit. Prekambrikauden lopussa muodostui aitotumallinen solutyyppi, siis se vähän isokokoisempi solu, jossa on erillinen tumakotelon rajaama tuma. Ja sitten muodostui myös ensimmäisiä monisoluisia eliölajeja. Näistä nykyään ehkä alkeellisimpia on tällainen Volvox-niminen pallomainen planktoneliö. Se kuuluu protoktistoihin ja Volvox on monisoluinen, mutta siinä olevat solut pärjäävät kyllä sitten tarpeen vaatiessa myös ihan yksikseen, jos tämä vaikkapa hajoaa tämä Volvoxin kolonia, eli tämmöinen soluyhteisö. Tässä on piilevä, joka on yksi tällainen tyypillinen yksisoluinen eliö, ja tässä jokin viherlevä. Prekambrikauden lopussa lisääntyminen muuttui sitten tai kehittyi sillä tavalla, että syntyi myöskin suvullisesti lisääntyviä lajeja. Suvullisessa lisääntymisessä on kaksi sukupuolta, jotka yhdistävät geneettisen pääomansa uudessa yksilössä. Eli uusi yksilö on kahden erillisen geneettisen lainausmerkeissä korttipakan sekoittamisen tulos. Silloin kun lisäännytään suvuttomasti, esimerkiksi jakautumalla, niin jälkeläiset on käytännössä samanlaisia kuin emoyksilönsä, mutta suvullisessa lisääntymisessä on aina aikamoinen kysymysmerkki, että minkälaisen geneettisen korttikäden se uusi yksilö saa, kun puolet geeneistä tulee toiselta vanhemmalta ja puolet toiselta. Ja tämän tuloksena yksilöiden välille tulee enemmän muuntelua, ja nyt kun on paljon muuntelua, on enemmän toivoa siitä, että joku niistä yksilöistä ainakin selviää, mikäli ympäristöolosuhteet tulevat muuttumaan. Ja ainoa asia, mikä luonnossa on pysyvää, on jatkuva muutos. Ajatellaanpa vaikka sitä, että meillä oli täällä Suomessakin 10 000 vuotta sitten vielä jääkausi. Ja nyt olemme tilanteessa, jossa vaikuttaa siltä, että ilmasto lämpenee aikamoista kyytiä. No, tällaisessa suvullisessa lisääntymisessä on toivoa, että niihin nopeastikin muuttuviin olosuhteisiin saattaa sitten joku yksilö kelvata. Ja näin varmaan oli tilanne myöskin täällä prekambrikauden lopussa. Suvullinen lisääntyminen johti elämän monimuotoistumiseen niin, että syntyi kasveihin ja sieniin johtava kehityslinja. Kasvit ja sienet ovat sillä tavalla symbionttisesti riippuvaisia toisistaan, että ilmeisesti kummankaan eliöryhmän siirtyminen maalle ei olisi onnistunut ilman toista. Siinä on tosi pitkä yhteistyöhistoria. Täällä syntyi sitten myöskin ensimmäiset varsinaisesti eläinkuntaan kuuluvat elämänmuodot. Ja aika nopeasti tuon kambrin alkamisen jälkeen tapahtui niin sanottu kambrin lajistoräjähdys, jolla viitataan nimenomaan eläinten nopeaan monimuotoistumiseen. Sinä, joka olet jo eläinten luokittelun perusteet opiskellut, tiedät, että lähes kaikilla eläimillä yksilön kehitys perustuu gastrulaatio-nimiseen tapahtumaan, jossa eläimeen tulee kolmikerroksinen rakenne ja se muuttuu pitkänomaiseksi. Ja nyt juuri tämä yksilön kehityksen tapa, sitä ohjaavat geenit, kehittyivät ensimmäistä kertaa tuolla kambrin alkupuolella. Noin 4-50 miljoonan vuoden kuluessa elämä monimuotoistui kaikkiin niihin pääjaksoihin, jotka nykyäänkin tunnetaan. Sammaleläinten pääjakso saattaa olla sellainen, että se on tullut vasta vähän myöhemmin, mutta niin kuin nimestä
kuulet, niin ne eivät ole olleet niitä kaikkein helpoimmin fossiloituvia eläimiä. Tässä sukupuussa Cambrin kohdalla on pari tällaista niin sanottua kehityksen umpipussia. Burgessin esiintymä, joka on Kalliovuorilla Pohjois-Amerikassa, Yhdysvalloissa siis. Ja sitten Ediacara-lajisto, joka on toinen tuollainen vähän hulppea, hassu eläinten porukka Australiasta. Ja oletetaan, että nämä kaksi esiintymää ovat olleet pieniä tuollaisia radiaatioryöpsähdyksiä, joista mahdollisesti ei ole sitten mitään kehityslinjaa jatkunut enää meidän päiviimme asti. Ediacara-lajistosta ainakin niin monien lähteiden mukaan on sellaisia tietoja, että se olisi suorastaan tuolta Kambria edeltävältä ajalta, mutta tässä se nyt on täällä Kambrikaudella. No, maailmassa, jossa mikään laji ei vielä ollut kovin kehittynyt, niin aika hassunkin oloiset elämän muodot saattoivat pärjätä, ja näin oli sitten myöskin täällä. Olen tähän merkinnyt näistä eläinkunnan noin 30 pääjaksosta nyt sitten ihan vain kolme esimerkkiä. Täällä on tuo nilviäisten pääjakso, josta vaikkapa kalmarit, seepiat ja tursaat ovat loistava esimerkki, pääjalkaisia. Ja sitten niveljalkaisten pääjakso, johon kuuluu vaikkapa hyönteiset, äyriäiset ja hämähäkkieläimet. Nämä ovat täällä jo sitten eriytyneet omiksi pääjaksoikseen, mutta myös kaikki muut eläinkunnan pääjaksot. Tässä tulee nyt esille tämä radiaatioaaltojen perusidea, että kun jotakin radikaalisti uutta, tosi mojovaa kehittyy jossakin kehityslinjassa, niin se johtaa helposti sitten siihen, että siitä yhteisestä läpilyöneestä kantamuodosta lyhyessä ajassa tulee suuri määrä erilaisia lajeja. Ja niin oli täällä Kambrikaudellakin, Kambrin lajistoräjähdys. Tässä on vielä pieni flashback, tällainen takautuma tuolta eläinkunnan luokittelua esittävästä PowerPoint-esityksestäni. Tässä näkyvät nuo eläimen alkiossa gastrulaation jälkeen tai gastrulaation aikana syntyvät kolme alkiokerrosta. Tässä on siis poikkileikattu alkio, ektodermi, mesodermi ja endodermi. Ja tämä on sellainen piirre, joka yhdistää nykyisin lähes kaikkia eläimiä, sienieläimiä ja kampamaneetteja ja polttiaiseläimiä lukuun ottamatta. No, kun äsken sanoin, että tuo Kambri oli kokeilujen aikaa, niin Burgessin esiintymä on niistä yksi esimerkki. Ja tässä on tämmöinen Anomalocaris-niminen otus. Tuo oli suurin piirtein ihmisen pituinen äyriäismäinen örkki tässä keskellä. Tämä eläin on saanut nimen Hallusigenia. Se oli niin hassun näköinen, että sen löytäjä ajatteli, että hallusinaatioiden piikkiin se voisi hyvin pistää. Tässä on opabinia, joka myöskin on sellainen laji, joka ei sovi mihinkään nykyiseen pääjaksoon. Eli nämä kaikki ovat sellaisia eläimiä, joita ei osata oikein sijoittaa nykyisiin pääjaksoihin. Toisaalta tuolta Burgessin esiintymästä löytyy myöskin sitten sellainen laji kuin pikaija, joka saattaa sitten olla tähän meidän omaan pääjaksomme selkäjänteisiin johtava välimuoto. Eli tämä ei ole ihan varmaa, että koko Burgessin esiintymä on kuollut sukupuuttoon. Voi hyvin olla, että se on itse asiassa meidän oman pääjaksomme hyvin keskeinen välittävä radiaatio. Selkäjänteisten rakenteissa on sellainen hassu piirre, että meillä elimistöä suojaavat kovat rakenteet ovat pehmytkudosten sisäpuolella. Jos verrataan vaikkapa äyriäisiin, niin niillähän on haarniska, tai koppakuoriaisiin, tai
heinäsirkkoihin. Niillä on ulkoinen haarniska ja sellainenhan tuntuu ihan järkevältä. Mutta meillä on rakenne vähän hassu. Ja nyt selkäjänteisten pääjakson evoluutiota tässä erityisesti käyn seuraavaksi läpi. Me selkärankaiset olemme yksi selkäjänteisten alapääjakso. Olemme siis kuitenkin kunniakkaasti tätä sakkia. Ja selkäjänteisiä ovat sellaiset eläimet, joilla ainakin yhdessä yksilön kehityksen vaiheessa on sisällä rustoinen tukisauva, selkäjänne. On ollut epäselvyyttä siitä, että mikä voisi olla tällainen välimuotoinen elämänmuoto, jossa tämmöinen vähän pähkähullurakenne olisi muodostunut. Ja nyt, joo, katsotaanpa tässä vielä täällä Kambrin jälkeen, kun olemme Ordovikikaudella, niin täällä nyt sitten on oikosarvisiin johtava kehityslinja. Oikosarviset ovat kuuluisa tämmöinen vanhan ajan, eli paleozoisen maailmankauden johtofossiili, ja erityisesti Ordovikia ja silurikautisista kerrostumista oikosarvisia paljon löytyy. Ja sitten tuolla niveljalkaisten pääjaksossa siellä trilobiitit ovat semmoisia äyriäisiä, vähän ravun näköisiä äyriäisiä, ja näytänkin kohta teille niistä sitten tässä, eli tässä kuvan. Täällä näkyy näitä trilobiitteja. Ja sitten on oikosarvisia. Oikosarviset ovat nilviäisiä. Ja nämä ovat olleet suurimmillaan todella suuria, jopa 5 metriä pitkiä tämmöisiä luisia tötteröitä. Myöhempinä aikoina kävi sitten niin, että tämä pikkuhiljaa käpertyi kierteelle tämä sarvi, ja näistä oikosarvisista kehittyy sitten ammoniitteja, jotka taas ovat saaneet nimensä Ammon jumalan mukaan, joka oli vuohi, jolla oli kierteiset sarvet. Tässä näkyy myöskin graptoliitteja. Oletetaan, että ne ovat olleet tämmöisiä jonkinlaisia pallomaisia, ehkä hieman medusaa muistuttavia eläimiä, joilla on kuitenkin ollut jotkut vähän kovemmat tämmöiset väkäsikkäät ulokkeet. Ja näitä ulokkeita sitten on paljon fossiloituleina, muun muassa ordovikikautisissa kivilajeissa, graptoliitteja. Jossakin vaiheessa epäiltiin, että ne olisivat olleet kasveja, kun niillä on aika kasvimainen toi olemus. Ordovikikauden jälkeen tulee silurikausi, ja silurikautisessa merimaisemassa täällä sitten näkyy tätä vielä tätä elämän alkuvaiheen yksipuolisuutta. Ei ole kaloja, erityisesti ne täältä nyt sitten puuttuvat. Sen sijaan on paljon sienieläimiä, joista oli puhetta eläinkunnan luokitteluluennossani. Ja sitten täältä löytyy ontelo, eli polttiaiseläimiä, tässä jonkunlainen merivuokko todennäköisesti. Ja ontelo, eli polttiaiseläimiin kuuluvat myös korallit. Täällä on sienieläiminä muuten myöskin näitä tämmöisiä vähän kapeampia sienieläinten lajeja. Ja sitten täällä näyttää olevan yksi tuollainen ehkä välimuotoinen oikosarvisista ammoniitteihin viittaava laji tuolla keskellä. Nilviäinen siis. Tässä vielä tämmöinen oikosarvisfossiili. Näitä muuten löytyy tuolta Helsingistäkin erilaisten vanhojen talojen rappuskivistä. Sieltä saattaa löytyä tällaisia oikosarvisfossiileita. Tässä trilobiittifossiili. Ja tässä sitten pikaija, joka on siis Burgessin esiintymässä oleva hieman selkäjänteismäinen otus. On hyvinkin mahdollista, että tällä pikaija-nimisellä kaverilla on ollut tuolla sisällään rustoinen tukisauva, joka olisi selkäjänteisille tyypillistä. Toinen vaihtoehto meidän kantamuodoksemme on sitten jokin kambrikautinen vaippaeläin laji. Vaippaeläimet ovat noin 10 senttimetriä korkeita tämmöisiä pussukoita, jotka kököttävät meren pohjassa, ja niillä on sisäänottoaukko ja ulosottoaukko. Vesi siis virtaa täältä läpi, vähän niin kuin jossain simpukassa. Ja siellä on kidussuoli,
spagettisiivilämäinen rakenne, johon sitten tarttuu tästä vedestä ravintohiukkaset. Ja tämä on taas sellainen eläin, jota on vähän vaikea päällisin puolin eläimeksi ehkä edes arvatakaan, mutta kun katsoo sitten vaippaeläimen toukkaa, niin toukkapa onkin hyvin samanoloinen kuin vaikkapa sammakoiden toukat. Siinä on tuolla pitkässä pyrstössä sisällä rustoinen tukisauva, tyypillinen selkäjänteisen rakennepiirre. Tämänhetkiset vaippaeläinlajit ovat tämänhetkisiä, ja näin ollen on vähän vaikeata näistä vetää ihan varmuudella sellaista johtopäätöstä, että ne voisivat olla meidän kantamuotomme kambrikaudella. Mutta jos olisi ollut jokin neoteeninen vaippaeläin, niin silloin tällainen mahdollisuus olisi. Ja neoteniaksi kutsutaan sellaista tapahtumaa, jossa yksilö tulee sukukypsäksi, mutta ei ulkonäöllisesti aikuistu. Ja nyt tämä toukkavaihe, jos ajatellaan, että olisi vaippaeläinlaji, joka säilyisikin toukkana alusta loppuun asti ja tulisi kuitenkin lisääntymiskykyiseksi, niin siinä meillä sitten olisi ihan tuommoinen selkäjänteisen perusmalli. Vaippaeläimillä muuten tämä toukka siis kiinnittyy tuosta päästään pohjaan ja sitten pikkuhiljaa se pyrstö surkastuu ja siitä tulee sitten tämän näköinen. Se on se niiden muodonmuutos. No neotenia on eläinten evoluutiossa usein esiintyvä toistuva geneettinen mahdollisuus tuottaa jotakin uutta. Ja nyt ihminen on tämmöinen klassinen esimerkki neoteenisesta kädellisestä. Ihmistä käsittelevässä videoluennossa niin on tämä sama kuva. Ja nyt jos naapurisi muistuttaa enemmän tuota oikeanpuoleista otusta, niin äläpä kerro mitään, mutta melkein uskallan väittää, että hän muistuttaa tätä vasemmanpuoleista. Ja tämä nyt on sitten simpanssin poikasen profiili. Me olemme siis selvästikin tuommoisia poikasmaisia me ihmiset, kädellisiä ajatellen. No kun tuollainen selkäjänteisen perusmalli saatiin jotakin kautta syntymään, niin siitä kehittyi sitten niin sanottuja alkukaloja. Ja alkukalat olivat siis vähän kalamaisempia kuin mitä tuollaisesta sammakon toukkamaisesta ulkonäöstä voisi arvata. Näillä oli jo alkeelliset evät. Ja sitten alkukaloilla oli luinen kapseli eturuumiinsa suojana. Mutta alkukaloilta puuttuivat leuat. Niillä on ollut kirusrakoja joko kaulan seudulla tai mahdollisesti tuolla vatsapuolella. Mutta suuosat ovat olleet imevät, pussaavat suuosat näillä leuattomilla. Ja tämä kehityslinja on ollut siinä määrin menestyksekäs, että yhä edelleen näitä leuattomia agnaatta-ryhmän edustajia esiintyy. Nahkiaiset ovat sellaisia. Katsotaan, oliko minulla tässä nahkiaisen suuosia esittävä kuva. Siinä näkyy tuommoinen imevän suuosan idea. Siitä on vähän vaikea sanoa, että mikä olisi yläleuka ja mikä alaleuka, kun ei leukoja ole. No tässä nyt sitten tuollainen Ordoviki, ja tämä on jo devonikautinen itse asiassa kuvatekstin perusteella, mutta kuitenkin tuommoinen alkukalan leuaton kalamuoto. Ja tässä teraspisalkukala, joka sitten on alkujaan tuolta jo Ordovikikaudelta peräisin. Näillä oli etupään suojana siis tämmöinen luinen tötterö. Suomuja löytyy ja sitten pyrstö on selvästi hyvin alkeellinen. Todennäköistä on, että nämä ovat vähän möyrineet tuolla meren pohjassa ja sieltä sedimentistä sitten siivilöineet suosillaan ravintoa. Kovin jalostunutta ei tuo uiminen näillä ilmeisesti ole ollut. Tässäkin vielä yksi tuommoinen alkukalan rekonstruktio. No, silurikaudelle tultaessa kehittyivät sitten ensimmäiset leuvalliset kalat. Ja leukojen evoluutiossa taas on tietysti
jännittävää se, että mitkä ovat ne rakenteet, jotka ovat johtaneet leukojen muodostumiseen. Ällistyttävintä tässä leukaistumisessa on se, että ensimmäiset tunnetut leualliset kalat olivat sitten ihan huimaavia tämmöisiä panssarikaloja. Dunkleosteus on niistä kaikkein ehkä kuuluisin, koska se on niin valtavan suuri, kokonaispituus 10 metriä. Ja tilanne onkin se, että tuolta devonikautisista, silurikautisista vesistä ei pikkufiatteja juuri löydy, ei kuplafolkkareitakaan. Ja kaikki pätevät evoluutiotutkijat olettavat, että ehkä siinä on käynyt tämä dunkleosteus popsimassa näitä ravinnokseen. Tässä vielä tämmöinen rekonstruktio panssarikalasta. Se, että leuat kehittyvät silurikaudella, voisi olla ehkä muistettavissa siitä, että silakka on tuommoinen leuallinen kala ja siluri. Silakka ja siluri. Leuattomilla kaloilla ja sitten rustokaloilla, joita ovat hait ja rauskut, on kaulan seudulla koko joukko kirusrakoja. Hailla ne on nimenomaan rakoja, leuattomilla nahkiaisilla ne on pyöreitä nuo kirusraut. Olennaista on se, että niiden rakojen ryhdin pitää kunnossa niin sanotut kiduskaaret. Ja kiduskaaret ovat rustosauvoja, joissa on tällainen selänpuoleinen puolikas ja vatsanpuoleinen kiduskaari. Kun seurataan hain sikiön kehitystä, niin silloin nähdään, on ehkä parempi puhua alkion kehityksestä, nähdään, että näistä rustosauvoista eräs pari kehittyy leuoiksi. Ja on mahdollista, suorastaan todennäköistä, että tämä on myöskin se evolutiivinen historia, jolla ensimmäiset leualliset kalat aikoinaan muodostuivat. Jokin näistä kiduskaarina toimineista rustopareista muuttui ylä- ja alaleuaksi. On taas hyvä muistaa, että maailmassa, missä millään muulla kalalla ei ollut minkäänlaisia leukoja, jo alkeellisetkin nipistimet antoivat valintaedun. Ällistyttävää on kyllä se, että tuollaisia panssarikalan näköisiä suurleukoja kehittyy sitten niinkin nopeasti. No tässä on hain pääkopan. Pääkallo on oikeastaan vähän väärä sana, koska hai on rustokala ja nämä pääkoppaan liittyvät rakenteet eivät luudu. Mutta hain pääkallossa on aivokoppaosuus. Tässä se näkyy tässä ylhäällä ja sitten sen aivokopan alapuolella on leukoihin ja kiduskaariin kuuluvia rustoja. Luukalolla tähän pääkopan rakenteeksi kehittyy myöskin tuolta ektodermista levymäisiä luita, jotka tulevat sitten tähän päällimmäisiksi, eli tuolta ihosta muodostuu niin sanottuja ihokallon osia. Ja niitä levymäisiä luita tässä sitten myöhemmin vähän katsellaankin. Mutta rustokaloilla ei vielä tällaista ihokalloa ole ollut. Täällä aivan nämä ensimmäiset rustosauvat, joista muodostuu yläleuka ja alaleuka, niin nämä ovat vähän tämmöisiä paksumpia, järeämpiä. Mutta olennaista on se, että siellä on aina ylempi ja alempi rustosauva. Tämä yläleuaksi kehittyvä sauva on nimeltään palatokvadraattum, ja sitten alaleuaksi kehittyvä sauva on sellainen kuin Meckelin rusto. Niiden takana on niin sanottu kieliluukaari, tämä seuraava, ja kieliluukaaren ylempää rustoa kutsutaan nimellä hyoideum, korjaan hyomandibulaare, ei kun siis hyoideum. On kieliluu, hyoideum. Mitenkäs tämä nyt meni, tämä hommeli? Kyllä tämä ylempi on hyomandibulaare ja alempi on kieliluuna toimiva hyoideum.
sen niminen luu. Ja niistä tuossa sitten, kun puhumme nisäkkäiden välikorvan luista, niin sitten nämä kyseiset rustot tulevat meillä siellä uudelleen esille. No kun tällä konstilla sitten täällä silurikaudella todella leualliset kalat muodostuivat, niin devonikaudelle tultaessa tapahtui sitten kalojen lajiutumisaalto. Leuat olivat siis tämän lajiutumisaallon tällainen keskeinen alkusysäys. Ja täällä leuallisissa kalamuodoissa kehitys johti kahteen pääryhmään, luukaloihin, joilla on luinen aivokoppa, ja sitten rustokaloihin, joita ovat hait ja raustut, ja niillä on rustoinen tuo pääkopan rakenne. Hauki on tyypillinen esimerkki luukalasta. Tässä nähdään, että se on todella tällaista ihan kovaa kunnon luuta tuo pääkoppa leukoineen päivineen. Haitaas on sitten rustokala. Tässä tällaisia devonikautisia jänniä haita. Siellä on ollut aika eksoottisia muotoja. Ei tiedetä, mihin tuo päänrakenne niillä on oikein soveltunut. Luukaloista kehittyi sitten tässä kaksi lisähaaraa, niin sanotut viuhkaeväiset, joita edustavat vaikkapa hauet ja ahvenet ja särjet. Ja sitten niiden rinnalla sellaiset kalat kuin varsieväkalat, joiden luultiin kuolleen sukupuuttoon liitukaudella. Mutta sittenpä löytyikin ihan elävä tällainen Intian valtamerestä, muistaakseni vuonna 1953. Ja se sai nimekseen Latimeria. Se on siis niin sanottu elävä fossiili. Varsijävistään huolimatta se elää syvissä vesissä, muistaakseni muutaman sadan metrin syvyydessä, ei siis missään syvänteissä sinänsä, vaan matalan meren alueella, mutta kuitenkin syvällä. Ja siellä se on sitten pysynyt ilmeisen muuttumattomana tähän päivään saakka. Tässä on sitten ammoniitin fossiili. Ammoniitit kehittyvät oikosarvisista ja näitä on sitten, ammoniitit ovat säilyneet aina tuonne dinosaurustenkin valtakaudelle saakka. Varsieva kaloilla oli siis tuollaiset vähän jykevämmät evät, joilla voi ainakin ajatella kalojen pystyneen ryömimään lyhyitä matkoja jopa kuivalla maalla. Ja nyt näistä on päätelty sitten kehittyneen niin sanottujen alkusammakoiden, jotka ovat ensimmäisiä varsinaisia maaselkärankaisia. Tässä on kuva, jossa näkyy varsieväkaloja täällä taustalla ja sitten etualalla ja tuolla puurungolla kiipeää tuollainen alkusammakko. Olennaista on se, että niillä on nyt selvästi tällainen maaselkärankaisen raajalle ominainen varpaisto. Ja kun katsotaan vähän tarkemmin näiden jalkojen luita, niin sieltä löytyy myöskin sitten se maaselkärankaisen raajan perusmalli, jossa on, jos näytän täältä itseltäni, niin yksi luu täällä raajan yläosassa, niin kuin meillä reidessä tai käsivarressa, ja sitten on kaksi rinnakkaista luuta täällä ennen tätä varsinaista hanskaosaa. Ja se on nyt se maaselkärankaisen raajan todellakin toinen ihan perusmalli, joka tuolla vakiintui. Näille on piirretty viisi varvasta näille iktyostegoille, mutta Grönlannista on löytynyt fossiilisia muotoja, joilla on 8 varvasta. Ja näin vaikuttaakin siltä, että viisivarpainen perusmalli on itse asiassa jokin sattuman sanelema juttu. Voisimme olla aikamoisia pianistihirmuja muuten. Tässä tämmöinen tunnelmallinen taulu vielä iktyostegasta, joka on tuolla noussut sitten hienosti kuivalle maalle. No, kivihiilikausi oli sitten se ajanjakso, jolloin tästä viisivarpaisesta raajan perusmallista oli riemua siinä määrin, että siellä tapahtui radiaatio. Radiaatioaalto, lajiutumisaalto.
Ja se johti siis sammakkoeläinten läpimurtoon. Nuo kivihiilikautiset sammakkoeläimet ovat olleet aika eksoottisia monet. Tässä on tämmöinen Diplocaulus-niminen sammakkoeläin. Ja niille tyypillistä on se, että tuolla pääkallossa on vielä luukaloille ominaisia aika isoja tämmöisiä poskenseudun luita, jotka tuovat mieleen kalojen kiduskannet. Ja sitten tuolla korvan seudulla sinne muodostuu niilläkin sammakkoeläimillä, joilla on vähemmän messevät nämä posket, niin muodostuu niin sanottu korvan seudun lahdeke, pieni kuoppa sinne. Sammakkoeläimillä oli kaksi nivelnastaa tuolla kalonsa takana. Nivelnastat ovat vähän tällaista hammaskiillemäistä, tosi kovaa luuta, ja sen takia ne fossiloituvat helposti. Ja fossiilitutkija pystyy sitten pienistäkin luun siruista, joita niiden ympärille on mahdollisesti jäänyt, pienistä repaleista, päättelemään myös sen, että minkälaiseen kallon kohtaan nämä ovat kiinnittyneet. Ja usein sieltä sitten se selviääkin, että jaha, tämä on selvästi sammakkoeläimäinen, tämä fossiili. No tämä on nyt sitten ihan vähemmän sammakkoeläimäinen kahdesta nivelnastastaan huolimatta, tämä on hirven kallo. Mutta se, että mikä on nivelnasta ja mitä se meinaa, kun niitä on kaksi, niin se näkyy tässä kuvassa. Sammakkoeläimistä katsotaan sitten kehittyneen matelioihin johtaneen kehityslinjan. Ja siellä kivihiilikauden loppupuolella syntyy niin sanottuja alkumatelioita. Tässä on muutama fossiilinen luuranko rekonstruoituina, eli uudelleen rakennettuina. Ja näissä näkyy se seikka, että tuo kallo on nyt sitten jo selvästi tällainen vähän modernimpi. Sieltä ei löydy korvan seudun lahdeketta, ja näitä kiduskansina toimineita luita ei enää löydy sitten näistä kallotyypeistä. Siinä alkumateliat. Varsinaisesti nämä ovat ulkonäöltään olleet sitten hyvin samanlaisia kuin tuo Ichthyostega. Että siinä täytyy sitten vähän noita kallonluita tutkia, jotta pystyy sanomaan, onko se alkumateliamainen vai sammakkoeläimäinen se fossiili. No tässä on tämmöinen kivihiilikautinen näkymä, jossa on sitten sen aikakauden sammakkoeläimiä, ja näistä joku voi sitten olla jo vaikkapa tuollainen alkumatelia. Se, että alkumatelijat ovat kehittyneet alkusammakoista, on aika pitkälle päätelty itse asiassa niiden hammasrakenteen perusteella. Sieltä löytyy samantyylinen hammas. Tässä on poikki leikattuna tällainen niille tyypillinen pylväsmäinen hammas, siis pyöreä on tämä poikkileikkaus, ja sitten siinä näkyy, että se kiile on poimuttunut tuollaiseksi sokkeloksi. Se on labyrintodonttien tunnuspiirre, eli labyrinttihampaisten. Tässä on sitten tällainen yksi aika usein esiin tuleva sammakkoeläinlaji permikaudelta. Tämä on Eryops, joka sitten on noita labyrintodontteja, edustaa niitä edelleen. Permikautisia lajeja tai permikaudella syntyneitä tällaisia kehityshaaroja on sitten tuolta alkumatelian tuottamassa matelioiden ensimmäisessä radiaatiossa, joka siis permikaudella tapahtui, niin kalaliskot ovat yksi sen lajiutumisen tuotoksista. No, tässä näkyy nyt se seikka, että täällä ovat siis nämä alkumatelijat kivihiilikaudella, ja alkumatelijoista itse asiassa jo lähtee kehityslinja tuonne nisäkäsliskoihin samassa radiaatiossa, jossa syntyy permikaudella suuri määrä erilaisia matelijalajeja. Vaikkapa tuo kalalisko oli näistä nyt yksi. Permikautisen matelioiden lajiutumisen tuloksena syntyi myöskin joutsenliskoja, niitä pitkäkaulaisia ja melaeväisiä yrkkejä, joita ehkä sitten tuo Loch Nessin hirviö jollakin tavalla edustaa, mikäli sellainen
Sellainen siellä joskus on ollut. No, taruolento nyt kuitenkin. Ja myöskin käärmeisiin ja liskoihin ja todennäköisesti myöskin krokotiileihin, krokotiilimäisiin matelijoihin täällä jo permikautisessa radiaatiossa sitten päädyttiin. No nyt täällä kilpikonat edustavat kallotyyppiä, joka muistuttaa suuresti tuota alkumatelijoiden kalloa. Näissä tyypillistä on se, että tuo korvanseutu on suora ja kallossa ei ole ylimääräisiä aukkoja. Siellä on silmänreijät ja kyllähän sieltä tietysti löytyy sierainaukot, mutta liskoihin ja vaikkapa käärmeisiin verrattuna niin kallo on todellakin tämmöinen ehjäpiirteinen. Liskoilla on tuolla kalossaan silmän takana kaksi ohimoaukkoa, ylempi ja alempi ohimoaukko. Ja sitten nisäkkäisiin johtavassa alkumatelijoiden kehityslinjassa kallossa on yksi ohimoaukko. Toisin sanoen, jos fossiilitutkija löytää kalloja näiltä aikakausilta, niin sieltä hyvin tarkkaan syynätään, että löytyykö viitteitä siitä, että joku kallo on ollut nisäkäsliskomainen tai mahdollisesti tämmöinen liskomainen, tai muistuttaako se enemmän jotakin alkumatelijoiden kalloa. Tämän kuvan piirsin ihan sen takia, että tässä tulee näiden äsken mainittujen radiaatioiden perusidea näkyviin. Eli kun ajatellaan sitä, että meille kehittyi varsievakaloista alkusammakoita, ittyosteikoja, niin tapahtui kivihiilikaudella sammakkoeläinten radiaatio, suuri määrä erilaisia sammakkoeläimiä muodostui, ja yksi tämän radiaation tuottama tällainen tavallaan sammakkoeläin muoto oli sitten se, joka olikin enemmän mateliamainen, eli alkumatelia. Alkumatelioista puolestaan tapahtui sitten matelioiden ykkösradiaatio. Tällä keskeisenä evolutiivisena edistysaskeleena oli itse asiassa tuo kovakuorinen muna. Ja sen avulla sitten vapauduttiin lisääntymisessä vesiympäristöstä. Ja se kovakuorinen muna johti siis tähän matelioiden ykköslajiutumiseen permikaudella. Ja siellä sitten yhtenä sen lajiutumisen tuotteena olivat nuo terapsidit, eli nisäkäsliskot. Tämä lisääntymistavan ero on sillä tavalla merkittävä, että sammakkoeläimet lisääntyvät vesiympäristössä. Siellä ollaan kutuhommissa, niin kuin kalat. Mutta jotta saadaan aikaiseksi kovakuorinen muna, niin täytyy tapahtua ihan sisäinen siitos, toisin sanoen parittelu. Ja näin ollen saamme ehkä olla sitten näille alkumatelijoille tai ainakin lähellä alkumatelijoita olleille ryhmille kiitollisia siitä, että itsekin saamme sitten nauttia kyseisestä asiasta. No, permikaudella oli sitten jo näitä nisäkäsliskoja tosiaan olemassa ja niiden kantamuotona oli mahdollisesti tai todennäköisesti alkumatelia. Ja ne ulkoisesti ovat olleet siis hyvin mateliamaisia nuo nisäkäsliskot, mutta kun kalloa katsotaan, niin sieltä paljastuu, että on vain yksi ohimoaukko tuolla silmän takana. Ja nyt tämmöinen Dimetrodon on yksi niitä näyttävimpiä nisäkäsliskoja sitten. Tässä sen luuranko. Tuo selkä evä on mahdollisesti ollut lämmön säätelyn keino. Sillä on ollut hyvä hankkia ehkä auringon valosta, auringon lämpöä imeä tuonne sitten omaa verenkiertoon. Ja on se varmasti ollut myöskin pelottelussa aika hyvä. Toinen tyypillinen permikautinen, aika yleinen laji oli dicynodontti. Sekin on ollut nisäkäslisko. Ja noista hurjista syöksyhampaistaan huolimatta se on ollut kasvissyöjä, että näitä on varmaan käytetty sitten maan kuopimiseen ja keskinäisiin kahnauksiin. No kun tuolla matelioiden lajoutuminen saatiin hyvään vauhtiin, niin sitten permikauden päättyminen oli kuitenkin suuri murhenäytelmä. Permikauden niin sanottu permikauden lopun sukupuuttoaalto.
Ja nyt oletetaan, että tämä on tulosta karkuun päässeestä kasvihuoneilmiöstä. Tuolla permikauden loppuvaiheessa noin 1 000 000 vuoden ajan Siperiassa purkautui tulivuoria, ja ne oli basalttisia rakopurkauksia, jotka muodostivat sitten aivan valtavia laavakenttiä, ja nämä ovat olleet ainakin nyt sitten läntisen Euroopan kokoisia, todennäköisesti hyvin paljon suurempiakin. Tämän 1 000 000 vuotta kestäneen valtavan tulivuoritoiminnan tuloksena sitten kertyi ilmakehään hiilidioksidia niin paljon, että keskilämpötila nousi 5 astetta. Ja sitten aivan siellä loppuvaiheessa kävi niin, että kun merivesikin lämpeni sen samaisen 5 astetta, niin merenpohjassa olevat metaanijää esiintymät sulivat. Ja metaani taas on monta kymmentä kertaa niin voimakas kasvihuonekaasu kuin hiilidioksidi. Joten ilmakehä lämpeni vielä toiset 5 astetta. Tähän meni aikaa 80 000 vuotta tähän jälkimmäiseen lämpenemiseen. Ja näin yhteensä 10 asteen lämmönnousu olisi sitten johtanut siihen, että yli 95% kaikista eliölajeista kuoli sukupuuttoon. Eliöitähän siis ovat bakteerit, arkit, protoktistat, sienet, kasvit ja eläimet. No, tämä voi antaa vähän miettimisen aihetta sitten meille, kun ajattelemme, että nyt keskilämpötila on noussut viimeisten 100 vuoden aikana 0,8 astetta, ja siitä pääosa on tapahtunut viimeisten 40 vuoden aikana. Niin tässä ei tarvitse montaa sataa vuotta odotella, kun päästään siihen 5 asteen kynnysarvoon, jolloin voidaan ruveta odottelemaan metaanijäiden sulamista viimeistään. Ja nyt viime jääkaudestahan on siis 10 000 vuotta, joka meistä tuntuu ikuisuudelta. Mutta permikaudella kesti 1 000 000 vuotta, että se saatiin se ensimmäinen 5 asteen hyppäys aikaan. Ja se jälkimmäinen vaati 80 000 vuotta. Että olemme me aika tehokkaita. Toivotaan nyt, ettei ihan tähän päädytä. No, kun tuolla sukupuussa on tuo nisäkkäiden kehityshaara, nisäkäsliskoista alkaen, niin herää sitten kysymys siitä, että mitä kaikkia piirteitä voidaan pitää nisäkäsmäisinä. Ja tuon yksiohjimaaukkoisuuden lisäksi sitten nisäkkäiden kalloon kehittyy niin sanottu sekundaarinen suulaki. Ja nyt tässä on tämmöinen 3 kuvan sarja siitä, mitä sekundaarinen suulaki käsitteenä tarkoittaa. Ylimpänä tässä kuvassa on sammakkoeläimen kallo, ja sitä katsotaan tuolta alapuolelta. Tässä näkyy sammakkoeläimen kitalaki. Se samainen kitalaki toimii aivokopan lattiana. Tässä se on pantu poikki tuosta kuonon etuosasta, ja nähdään, että jaha, se sama kitalaki, sen yläpuolella on aivokoppa. Tämä on nimeltään primaarinen suulaki. Se on ikään kuin vakiovaruste, joka totta kai joka kallossa pitää olla, että rankassa kiihdytystilanteessa ei aivot tipahda. Tästä kallotyypistä on myöskin se kiva etu, että täällä sierainaukot avautuvat suoraan suuhun, ja näin sammakkoeläimet pystyvät hienosti kaivamaan hammasvälejä suoraan nenän kautta. Monikäyttönenä. Tässä keskimmäisessä kuvassa on sitten tuommoinen nisäkäsliskon kallo, ja tässä nähdään, että täällä kuonon kärjessä on muodostunut tuon primaarisen suulaen alapuolelle tämmöinen uusiluinen välipohja. Ja kun se on kehityshistoriallisesti tällainen myöhempi keksintö, niin siitä käytetään nimitystä secondary palate, sekundaarinen suulaki, toisena muodostunut siis, second. No, tämä on nisäkäsmäinen piirre. Ja se on nisäkäsmäinen sikäli, että nisäkkäät imettävät poikasiaan, ja jos poikanen maitoa imiessään, ja jos ajatellaan poikasta, joka imee maitoa, niin mikäli sillä olisi tällainen sammakkoeläimen kallo, niin se ei pystyisi hengittämään silloin, kun se syö. Eli poikanen tukehtuisi siihen imemäänsä maitoon, koska se tulisi tähän samaan suuaukkoon, jonka kautta myöskin hengitysilman pitäisi päästä tuonne keuhkoihin.
Ja näin tämä sekundaarinen suulaki mahdollisti siis sen, että kun maitoa imettiin, niin sekundaarisen suulain yläpuolella sierainten kautta hengitysilma pääsi kuitenkin tuonne nieluun. Ja niinpä poikaset sitten pystyivät sitä maidon imemistä harrastamaan. Näillä nisäkäsliskoilla on todennäköisesti, tai itse asiassa ihan välttämättäkin, ollut tämä sekundaarinen suulaki myöskin pitemmälle täällä nielussa, mutta se on ollut pehmyt kudosta, joka ei ole fossiloitunut. Vähän niin kuin meilläkin tuo kitapurje tuolla takana kokeilkaapas siellä kotona. Pehmeältä tuntuu vielä. No nyt tämä olinkuva sitten edustaa tällaista modernia nisäkästä, jolla puolestaan niin on tämä sekundaarinen suulaki tänne ihan lumisena jo aika pitkälle nieluun saakka. Ja tässä nähdään, että se on todella ihan kunnollinen välipohja. Se ei enää ole tämmöinen vain reunoilta luutunut. Tämä on yksi tämmöinen nisäkäsmäinen rakennepiirre sen ohimoaukon ohella. Ja myöhemmin sitten tutustumme myöskin korvan kuuloluihin, joiden perusteella oikeastaan sit varsinaisesti nisäkäs määritellään. Tässä on jälleen tuo suosikki kalloni, hirven kallo, löysin tämän Lapista 5 vuotta sitten, ja siinä näkyy hyvin sekundaarinen suulaki tässä päällä, ja tuolla takana sitten on tuo primaarinen suulaki, jonka päällä aivot lepäävät. Kun permikauden sukupuuttoaalto tappoi pääosan sammakkoeläimistä ja tuon matelioiden ykkösradiaation tuotoksista, niin sen jälkeen triaskaudella pikkuhiljaa alkoi sitten elämä jälleen monimuotoistua. Ja siellä kävi niin, että syntyi ensimmäiset sellaiset eläimet selkärankaisissa, joilla raajat olivat vartalon alapuolella. Tuohon asti vaikkapa tuolla Dicynodonteilla näkyi, että jalat osoittivat vartalon sivuille. Ja sen kaltainen liikkumistapa on hyvin hidas ja kömpelö ja kuluttaa paljon energiaa. Mutta nyt matelioiden kehityslinjassa syntyi anatominen muunnelma, jossa jalat lähtevät vartalon alle. Ja tämä on nyt sitten ensimmäinen tämmöinen dinosaurusmainen rakennepiirre. Ekat dinosaurukset olivat nimeltään tekodontteja, eli tuppihampaisia. Ja tässä näitä näkyy, nämä on ollut tommosia noin 30 senttimetrin kokoisia kuvatekstin mukaan. Tässä on vielä tällainen pieni kuvasarja siitä, että miten nämä ohimoaukot menee eri selkärankaisryhmissä. Ylimpänä sammakkoeläimet, joilla ei ole ylimääräisiä reikiä, sitten on liskot, kärmeet ja tuotarat, joilla on 2 ohimoaukkoa tuolla silmän takana. Sitten jurakaudella, kun oli isokokoisia dinosauruksia, niin niille tuli myöskin niin sanottu antorbitaalinen aukko, eli silmän etupuolinen. Ant on anteriorinen, eli kuononpuoleinen tai etupuolinen. Ja orbis on silmän antorbitaalinen aukko. Ja nyt tässä näkyy sitten variksen kallo, jonka olen löytänyt joskus jostakin. Ja tässä variksen kallossa tulee esille sitten se asia, että niin kuin varmaan tiedätkin, niin linnut ovat kehittyneet dinosauruksista. Erityisesti ne on kehittyneet sauritsijaryhmän teropoodeista, joista myöhemmin tulee puhe, mutta tässä näkyy, että linnuillahan silmät ovat ihan valtavan isot. Yhteenlaskettu tilavuus silmissä on suurin piirtein sama kuin niiden aivojen koko. Voi olla, että on jopa suurempi. Ja nyt tämä on mahdollista sen takia, että linnuilla nuo 2 dinosaurusten ohimoaukkoa liittyvät yhteen tähän silmän aukon kavereiksi. Ylempi ohimoaukko sulautuu silmäaukkoon ihan niin, että sitä ei siitä voi nähdäkään, mutta tämä alempi ohimoaukko näkyy tässä vielä täällä silmäkuopan alareunassa tällaisena painautumana, tällaisena lahdekkeena. Se on siis dinosaurusten kallotyypin alempi ohimoaukko tuolla. Nämä on sillä lailla hauskasti sitten mahdollistaneet tuon suuren silmän aukon. No tässä tämä vielä nisäkkäiden kallon yksi ainoa ohimoaukko. Ja tässä näkyy taas hirven kallossa se, että juu, kyllähän me olemme tämmöisiä reikäpäitä. Tuolla on tuo ainoa ohimoaukko, yhä edelleen nisäkäsmäinen piirre. Ja sitten meillä kädellisilläkin, niin kas vaan.
Meilläkin on yksi ohimoaukko. Pekkuli juttu. No nyt olemme päässeet sitten täällä... Jaa, tämä on nyt niin. Olemme päässeet siis permikauden sukupuuttoaallosta tänne triaskaudelle, jossa tapahtui dinosaurusten esiinmarssi ja varsinainen radiaatio, lajiutuminen sitten tapahtuu tuolla jurakaudella. Mutta nyt kurkistamme vielä, otetaanpas takaisin. Tässä menemmekin nyt tänne nisäkäsliskojen kehityslinjaan. Ja tuota, nyt tuossa laatikossa sitten lukee, että nisäkkäille kehittyi 3 kuuloluuta. Ja nyt tässä käyn ihan pikaisesti lävitse tämän kuuloluiden evoluutiohistorian. Niiden historia liittyy nimittäin leukojen kehitykseen. Ja nyt mä oon piirtänyt muutaman tällaisen kaavakuvan siitä, että mitä tässä niin kuin kaavamaisesti oikein tapahtuu. Ja mä ryöpytän tämän tästä raaasti läpi. Tässä näkyy nyt korvan rakenne. Korvassa on tämä tötterömäinen ulkokorva. Sitten sen tyvellä on tärykalvo, jonka takana on nisäkkäillä 3 kuuloluuta. Vasara, alasin ja jalustin. Ja jalustin sitten rytkyttää simpukassa eteisikkunaa, joka saa tuolla simpukassa olevan nesteen sitten tärisemään, ja se tuottaa impulsseja, kuulohermoa. Tässä alemmassa kuvassa on kallon perusosaset. Kun tuommoinen luinen kallo muodostuu, niin siihen tulee aineksia 3 eri lähteestä. Levymäisiä luita muodostuu ektodermista, eli täältä uloimmasta kerroksesta, sitä kutsutaan ihokalloksi. Kalloon tulee osia myöskin tuolta keskimmäisestä alkiokerroksesta, eli mesodermista, ja ne ovat niitä osia, jotka muodostavat noita kiduskaaria tuolla alkion kehityksen varhaisissa vaiheissa, meilläkin siis. Ja sitten ne on tuolta ihan sisimmästä alkiokerroksesta, eli endodermista peräisin tuo aivokoppa, joka näkyy sitten siinä hain kallossakin. Kuuloluuteoria tuntee nimen Reichert-Gaupin kuuloluuteoria, ja nyt se sitten tässä pikaisesti läpi käydään. Sinä voit lukea nämä kuvatekstit joskus omalla ajallasi, jos siltä tuntuu. Tämä löytyy kirjallisessa muodossa sieltä kirjallisista kurssimateriaaleista, mutta nyt oli keskeistä se, että näistä kiduskaarista muodostuu vaikka parustokaloilla yläleuka ja alaleuka, ja niiden nimi on Palatokvadratum ja Mekkelin rusto. Niiden takana oleva seuraava kiduskaaripari on nimeltään hyomandibulaare, ja sitten tämä alempi on kieliluu, eli hyoideum. Ja niistä tulee sitten leukoja tukevia rakenteita tähän taakse, ja loput rustosauvat täällä ovat sitten pääasiassa kiduskaarina, niihin kiinnittyy kiduslehtiä, ja ne pitävät ryhdissä kidusaukkoja. Tässä vielä tuo hain kallo, tämä on nyt vain toisinpäin. Siinä nuo äsken mainitut rakenteet. Nyt tuosta ihokallosta muodostuu näiden hain alkuperäisten leukojen päälle jo luukaloilla, eli vaikka pahvenilla ja hauella, uusia luutumia, jotka korvaavat sitten nuo hain varsinaiset leuat. Sinne muodostuu yläleuan luuksi oma tämmöinen luu, jonka olen tähän viivoittanut. Siitä käytetään sellaista nimitystä kuin maxillaare, se on yläleuan luu. Ja sitten alaleuan luun nimi on dentale tai mandibulaare. Mutta nuo alkuperäiset hain leuat jäävät näiden ektodermista muodostuvien uusien leukojen takaosaan niveliksi. Tästä hain alkuperäisestä mekkelirustosta käytetään tässä yhteydessä sitten nimitystä artikulaare, ja täällä yläleuassa se hain palatokvadraattum, niin sen nimeksi tulee nyt sitten vain kvadraattum. Näiden takana on kuitenkin sitten edelleen tuo hyomandibulaare tuolla ylhäällä, ja sitten hyoideum, eli kieliluu, luukaloilla. Vielä on siis tämä rakenne. Ja tässä näkyykin sitten luukalan kallo, josta voidaan tsekata nämä äsken mainitut asiat. Tuo
Yläleuanluu eli maksilaare tässä on siis ektodermista muodostunut, ja täällä alaleuanluu eli mandibulaare. Ja sitten sen takana tässä näin on tuo hainalaleuka, siitä muistoksi jäävä luu, eli artikulaare. Ja sitten taas täällä yläleuanluun takana on se hain alkuperäinen yläleuka quadratum nimisenä luuna. Ja sitten niiden takana on kieliluukaari, josta tässä näkyy hyomandibulaare, tämä selänpuoleinen luu tuossa. Tuolla näkyy kieliluukaaresta sitten muodostunut kieliluu, hyoideum. No, matelioissa, ja itse asiassa siis jo sammakkoeläimissä ja matelioissa leukoihin tulee sitten sellainen erityispiirre, että tuo hyomandibulaare tuolta yläleuan takaa katoaa, mutta sen sijaan tuonne välikorvaan muodostuu ensimmäinen kuuloluu, jalustin. Muuten leukojen rakenne on ihan samanlainen kuin luukaloilla, mutta siis sammakkoeläimillä jo on tämänkaltainen tämä rakenne. Ja nyt kun siirryttiin kuivalle maalle, niin korvan piti hieman kyetä aistimaan herkemmin ääniaaltoja. Vedessä hän pystyy aistimaan vaikka koko vartalollaan, kun ääni värisyttää sitä nestettä. Mutta kuivalla maalla niin oli sitten hyötyä siitä, että kuulo herkistyy, ja näin tästä tuli jalustin. No nyt matelioilla ja linnuilla ja sammakkoeläimillä on edelleen tuo äsken mainittu rakenne, niillä on vain yksi kuuloluu. Ja jos katsotaan niiden alaleukaa, niin siellä alaleuassa edelleen on hyvin monesta eri luusta muodostuva tämä alaleuan alaleuka. Mutta takinmainen luu alaleuassa on edelleen nimeltänsä artikulaare. Ja sitten vastaavasti yläkallossakin niin on suuri määrä erilaisia luita, mutta se luu, johon alaleuka niveltyy, on edelleen se sama luu, joka oli alun perin haiden yläleukana, eli kvadraattumma, tässä näin. Tuohon luuhun siis kiinnittyy tuo artikulaare. Olennaista on se, että alaleuka näillä on hyvin monesta eri luusta muodostuva. Kun katsomme sitten niin, tämä kuva liittyy nyt tuohon kieliluuasiaan, josta oli puhetta. Siinä kalan kallossa näkyy, että kieliluu on kalalla. Ja nyt meillä ihmisillä tuolla kallon alla, leuan alla, meilläkin on hyvin samantyylinen kieliluu. Tässä se näkyy. Siellä on myös tuommoisia vielä vähän hammasmaisia väkäsiä meilläkin, ajatelkaa se. Hauska juttu. Evolutiivisia pieniä muistoja. No sitten nisäkkäillä käy sillä tavalla, että tuolta yläleuasta häviää nyt vihdoin, vaikkapa tuossa edellisessä mateliakuvassa näkynyt quadratum, siitä tulee välikorvaan alasin. Ja sitten alaleuassa häviää se luu nimeltä artikulaare, ja siitä tulee tänne meidän välikorvaamme sitten vasara. Ja nyt tämän kuvan perusteella tästä voi jo ajatellakin, että jaha, meillä nisäkkäillä selvästikin alaleuan pitäisi koostua siis yhdestä ainoasta luusta. Ja sama koskee yläleukaa. Ja näin tilanne sitten onkin. Tässä on tuon koiran kallo sivukuvassa, ja nyt näemme, että jaha, näin on. Alaleuka on yhtä ainoata yhtenäistä luuta. Siellä ei ole semmoisia ylimääräisiä artikulaareja, niin kuin vaikka matelioilla. Ja sitten tämä niveltyy suoraan tänne yläkalloon. Se luu, mihin se kiinnittyy, on nimeltänsä ohimoluu, eli squamosum tai temporale. Molempia nimiä käytetään. Ja näin. Yhteenvetona tästä kuuloluuasiasta voi ajatella niin, että me kannamme tuolla korvassamme, siis vasarana ja alasimena, hain pahamaineisia leukoja. Että melkoinen taantuva urakehitys on ollut niillä luilla. Tässä tämä nyt on sitten vielä nisäkkään korvan rakenne. No, nämä ovat asioita, jotka fossiloituvat siinä, missä pääkallokin. Ja nimenomaan nämä evoluutiotutkijat ovat tarvinneet jonkin sellaisen rakennepiirteen, jonka perusteella he voisivat nyt sitten määritellä sen, että mikä on nisäkäs. Äskenhän totesimme, että tuo
Sekundaarinen suulaki löytyy jo tuolta nisäkäsliskoista, mutta nyt siinä vaiheessa, kun nisäkäsliskojen kehityslinjassa löytyy korvasta vielä kaiken lisäksi 3 kuuloluuta, niin silloin sitten sitä kyseistä otusta voidaan pitää nisäkkäänä. Se oli aika pitkä tuommoinen sivuhaara, mutta hyvä esimerkki siitä, miten evoluutiossa vanhoja rakenteita toisinaan voidaan kierrättää ihan yllättäviin uusiin tehtäviin. No nyt olemme päätyneet tänne jurakaudelle, ja täällä jurakauden maailmassa nisäkkäiden kehitys oli hyvin hidasta. Kaiken tällaisen ekologisen tilan valtasivat nämä matelijat, ja siellä tapahtui sitten dinosaurusten varsinainen radiaatio, josta käytetään sitten nimitystä matelijoiden toinen lajiutuminen. Ja tämä lajiutuminen sai vauhtia siitä, että syntyi 2 toisistaan riippumatonta kehityslinjaa ja niissä kummassakin vielä radiaatio erikseen. Ja nämä kehityslinjat olivat nimeltään lintu- ja liskolantioiset. Samoihin aikoihin matelijoissa esiintyi myöskin näitä lentäviä matelijoita, lentoliskoja. Mutta lintu ja liskolantio olivat sitten sellaiset matelijoiden 2 kehityslinjaa. Lantio koostuu 3 erillisestä luusta. Ne ovat suoliluu, jota käytetään arkikielessä kutsutaan lonkkaluuksi. Istuinluu, joka on se, jonka varassa tässä istutaan, joka saa pakaralihakset puutumaan. Ja 3 erillinen luu on häpyluu, tieteelliseltä nimeltään pubis. Se yhdistää lantion 2 puolikasta toisiinsa. Katsotaanpa, onko minulla tässä. Tässä näkyy hirven lantio ja siinä nuo äsken mainitut luut. Täällä, minnekäs hieno vihreä nuoli, niin nyt katosikaan. Tuolla on vihreä nuoli. Tämä on suoliluu, eli lonkkaluu. Istuiluu on täällä. Ja sitten lantion puolikkaita yhdistää häpyluu tässä. Ne sulautuvat siis meillä 3 ihan saumattomaksi luuksi, mutta ne voidaan tuolla alkion kehityksen aikana nähdä erillisinä luina vielä siinä vaiheessa. Tämä on nyt vähän väärinpäin. Tässä pitäisi oikeasti tämän häpyluun olla tuonne pöytään päin. Se kulkee tietysti alimmaisena. Otetaan taas takaisin. No nyt lantiotyyppi, jossa dinosauruksilla häpyluu kulkee istuinluun vieressä tällä tavalla hyvin niin kuin aerodynaamisesti, on nimeltänsä lintulantio. Ja varhaisessa vaiheessa nämä 2 luuta olivat vielä aika alla tällainen kömpelösti tässä toinen toistensa ääressä, mutta myöhemmissä lintulantioisissa dinoissa niin tämä on todella tämmöinen virtaviivainen tämä lantion rakenne. Ja sitten sen rinnalla oli liskolantioisten dinojen porukka, jossa nähdään, että tämä suoliluu, istuinluu ja häpyluu ovat ihan eri ilman suuntiin osoittamassa. Ja erityisesti nämä häpyluut oli sillain hätkähdyttävät, että ne työntyvät tuonne reisiluiden väliselle alueelle. Ja ne on mahdollisesti toiminut takajalkojen lihaksien kiinnityspaikkoina. Ei nyt tarkkaan tiedetä. Mutta olennaisesti niin kuin tämmöinen ihan hullun oloinen toi lantiorakenne. Näistä liskolantioisista dinosauruksista syntyi Tyrannosaurus Rexin tyylinen kehityslinja, jossa mennään 2 tukevalla takajalalla ja eturajat ovat surkastuneet. Näitä kutsutaan teropoodeiksi ja tuossa noin on Rexi. Vastaavasti sitten siellä syntyi myöskin sellaisia liskolantioisia, joilla on hyvin pitkä kaula ja hyvin pitkä pyrstö. Ja niistä käytetään sitten nimitystä sauropodi. Tässä tyypillinen sauropodi, Diplodocus-niminen laji ja ihminen siellä mittakaavana. Tämä ei muuten kyllä ole Diplodocus, vaan tämä on Brachiosaurus. Anteeksi nyt, mä oon ajatuksissani tuohon kirjoittanut. Diplodocusten kaula ei noussut ylös, vaan se oli samanmallinen periaatteessa, mutta se ei pystynyt nostamaan kaulaa ylös, vaan liikutti sitä horisontaalisesti ja pystyi suuria määriä kasvillisuutta sitten aika vähällä vaivalla popsimaan.
Mutta tämä on brachiosaurus. Ja tässä siis on tyypillinen teropoodi, joka liikkuu siis kahdella tukevalla takajalalla ja eturaajat ovat hyvin niihin verrattuna hyvin surkastuneet. Täällä näkyy muuten hienosti tuo antorbitaalinen aukko tuolla silmän etupuolella ja alempi ohimoaukko ja ylempi avautuu tuonne suoraan taivasta kohti tällä lajilla. Mutta tässä olennaista on, että kun tämä on liskolantioinen tämmöinen teropodi, niin täällä näkyy tämä häpyluiden pituus täällä ihan silmiinpistävänä. Jos käyt jossakin eläinmuseossa, niin tsekkailis nuo lantion mallit sieltä. Sauropodit ja teropodit olivat liskolantioisia. Ja lintulantioisilla taas sitten niin on sellainen hilpeä piirre, että siellä on aivan ällistyttäviä otuksia. Muun muassa stegosaurus on lintulantioinen. Ja sitten parasaurolofus, joka on toi tommonen töpselipää. Hauska kaveri. Tässä nyt sitten on vielä yksi tämmöinen sukupuu, jossa näkyy se, että molemmissa kehityslinjoissa tapahtuu huima radiaatio. Ankylosauruksetkin olivat noita lintulantioisia. Aina kun tulee tämmöinen hätkähdyttävämmän näköinen dino vastaan, niin sit voit veikata aina, että se on lintulantioinen. Keratopsidit oli myöskin lintulantioisia, esimerkiksi triceratops, eli kolmisarvinen. Ja tässä, niin, no se on tuolla vasemmalla, täällä on kolmisarvinen. Ja monet tutkijat ovat sitä mieltä, että torosaurukset, eli härkäliskot, olisivat ehkä olleet tällaisia aikuisia triceratopseja. Triceratops olisi ollut semmoinen nuoruusmuoto. No nyt kun on täällä saatu tuo matelioiden toinen lajiutuminen tapahtumaan, niin nyt tässä meidän hienossa kaaviossa näkyy, että täällä on ollut näillä Tyrannosaurus Rex-tyylisillä, eli teropoodeilla, ja nykyisillä linnuilla, niin ilmeisesti yhteinen kantamuoto. Linnut ovat siis kehittyneet täältä liskolantioisista dinosauruksista. Ja sitten taas nuo lintulantioiset dinot eivät ole se porukka, josta linnut kehittyivät. Eli muistapa tämä, se menee just päinvastoin kuin mitä nimien perusteella voisi arvata. Yksi ensimmäisenä löytyneitä lintumaisia fossiileita oli nimeltään se Archaeopteryx, joka... No, missäs minulla Archaeopteryx nyt on? Tässä. Ja tämä on liitukautinen, muistaakseni, tämä Archaeopteryxin fossiili. Tästä nähdään sellainen seikka, että sen takajalat ovat olleet rakenteeltaan jo samanlaisia kuin nykyisilläkin linnuilla. Ja itse asiassa tämä takarajojen luusto on ollut dinosauruksilla jo aikaisemmin olemassa. Ideana on se, että kantapää on täällä ylhäällä. Rakenne niin on ollut olemassa jo tuolla dinosauruksilla. Mutta jos ajatellaan tätä eturaajan rakennetta, niin eturaajassa taas nähdään, että linnuilla oleva, tai siis tämä alkulinnun siiven kärkiosa on rakenteeltaan vielä samantyylinen kuin vaikkapa meillä. Et siellä on erilliset sormet ja siellä näkyy erilliset kämmenluut tuossa vihreän nuolen kohdalla suurin piirtein. Ja nyt tämmöisellä eturaajalla ei vielä lennetä. Tämä kämmenosa on liian lyhyt lentämiseen, mutta ihan selvästi tällä otuksella on kuitenkin ollut sulat. Ja nyt tässä lintujen kehityslinjassa varsinaisesti niin muodostuu siellä linnuistumisen yhteydessä tuonne raajaan tämmöinen ylimääräinen varsi, jota voisi kutsua kämmenvarreksi. Et kun meillä on olkavarsi ja kyynärvarsi, niin linnuille muodostuu niiden jatkoksi vielä suurin piirtein yhtä pitkä tämmöinen kämmenvarsi,
jonka päähän jää sitten vain 3 sormea sinne, ja nekin ovat sitten niistä osa hyvin pieniä. Ja se on ollut nyt sitten se ratkaisu siihen, että ollaan päästy varmasti lentämisen makuun. Tässä nuo nykyisen linnun eturaajan luut. Ja siellä on 3 sormea. Tuona katsotaan olevan etusormi, joka on niin sanottu pikkusiipi. Se tulee sinne siiven etureunaan, on vähän vaikea tässä näyttää, mutta siellä on sellainen pieni sulkalevy, lyhyitä sulkia, pieni levy, jonka avulla lintu säätelee turbulenssia. Ja sitten tuossa on sen kaverina viereiset sormet, eli keskisormi ja nimetön. Tässä sitten 3 sormen ja kämmenluiden yhteen sulautumana on syntynyt sitten tämä 5 kämmenluun yhteen sulautumana, niin on syntynyt kämmenvarsi, jossa on kanssa sitten 2 rinnakkaista luuta, vähän niin kuin tuolla kyynärvarressa. Takaraajassa siis on tämä rakenne, minkä äsken tuossa mainitsin, niin ollut jo dinosauruksilla, että linnuilla niin kantapää on täällä, että kävellään varpaillaan, jalkapöytä on toi eka osa tuossa jalassa, toi on kantapää ja polvi jää tuonne sitten siihen. Niin kuin jalkapöydästä tulee tämmöinen sääriluun tapainen. Mutta se oli dinosaurusvaiheessakin jo olemassa. No nyt nämä kyseiset asiat täällä tapahtuivat sitten, toi eturaajan kehitys tapahtui liitukauden lopun sukupuuttoaallon tietämissä. Mahdollisesti vasta sen jälkeen. Ja nyt liitukausi päättyi siihen valtavaan sukupuuttoon, joka tuhosi dinosaurukset. Mutta ihme ja kumma sieltä pääsivät siis nuo lintuihin johtava kehityslinja läpi. Ja sitten meillä on semmoisia kummallisuuksia, niin kuin käärmeet, liskot, kilpikonnat ja tuataara-niminen matelija, jotka ovat sitten tuolta permikaudelta saakka heiluneet hengissä. Et ne on selvinneet sekä permikauden sukupuutosta että liitukauden sukupuutosta. Ja olisipa hauska tietää, mikä niiden salaisuus on tässä ollut. Mutta tämä kraatterikuva nyt on merkki siitä, että siis taivaalta tipahti kirjoituspöytä päähän ja sen tuloksena kuoli 60% lajeista. No nyt se paikka, mihin tämä todennäköisesti on tipahtanut tämä meteoriitti tuolla liitukaudella, niin on Meksikonlahden eteläosassa, täällä Jukatanin niemimaan pohjoisrannikolla, tuossa kohdassa suurin piirtein. Siitä käytetään siis tämmöistä painajaismaista nimitystä kuin Xixulub. Kai sen voi lausua ihan Xixulub-kraateri. Joidenkin lähteiden mukaan näitä on tippunut kyllä sitten muuallekin samaan aikaan näitä meteoriitteja esimerkiksi tuonne Keski-Aasian alueelle Kaspian mereltä lähtien vähän tuonne itään päin. Ja voi siis olla, että se sukupuuttoaalto syntyi siitä, että vähän joka puolella maapallolla sitten tipahti siitä ehkä samasta meteoriitista peräisin olevia sirpaleita. No siinä oli noiden teropoodien takaraajan luusto ja lintujen takaraajan luusto. Ja nyt olemme tulleet siis täältä liitukauden sukupuutosta, eli LT-rajasta, liitutertiääri LT-rajasta jo läpi. 65 miljoonaa vuotta sitten tuli se sukupuuttoaalto, joka sitten avasi ekologisia lokeroita, eli toimenkuvia sekä nisäkkäiden kehityslinjan edustajille että linnuille. Ja niinpä pontevasti olemmekin ja suorastaan uljaasti täyttäneet nämä kaikki ekologiset lokerot. Täällä tapahtui valtava radiaatioaalto nisäkkäiden kehityslinjassa. Kaikki nykyiset nisäkäslahkot siellä sitten nopeasti lajiutuivat esiin. Ja mä olen tähän sukupuuhun nyt pannut sitten näkyviin näistä nisäkäslahkoista ainoastaan niin ton kavioeläinten radiaation. Tässä tämmöisiä muinaisia kavioeläinmuotoja, monenlaista porukkaa. Hevosen välimuotoiset fossiilit tunnetaan aika tarkkaan, niin mä olen nyt sen heppa tieteelliseltä nimeltään humma-nimisen lajin tuohon meidän sukupuuhun varsinaisesti merkannut.
Mutta, ja myöskin sitten olen merkannut meidän oman lahkomme, eli kädellisten lahkon siihen osapuilleen. Mutta tarkempi esitys kädellisten lahkon evoluutiosta löytyy sitten ihmisen evoluutionimisestä luennosta. Tuon radiaation ehkä sellainen huimin ajanjakso on ollut sitten pleistoseeni, eli viimeisin jääkausi, ja tässä tätä pleistoseenin faunaa. Sapelihammas, tiikerit ja villasarvikuonot ja mammutit, kaikki nämä siellä on palloilleet. Ei ollut valelääkäreitä, vaan oli sapelihammas, tiikereitä ja jättiläislaiskiaisia. Tässä jättiläislaiskiainen etualalla ja makraukeenia tuolla takana. Jättiläisvyötiäinen on yksi näitä pleistoseenin hurjia ilmentymiä tuolla mastodonttitaustalla. Vähän samaa kokoluokkaa. Ja niin, olemme tulleet sitten tänne meidän kronologisen katsauksemme loppusuoralle. Täällä vielä nykyiset kädellissuvut suorastaan näkösällä. Heimot ja tärkeimmät suvut sieltä luennostani kädellisten evoluutio. Ja ehkäpä tähän Charles Darwinin kuvaan voidaan sitten tämä esitys lopettaa. Voimia sinulle sitten näiden asioiden omaksumiseen. Siinä oli järeän luokan ratkaisupaketti eläinkunnan evoluutiohistoriasta. Moi moi!